kisaan. Kulkee bensalla, ei rahalla, viiotti on tuo kisakalusto. Mökkely kuuluu harrastuksiin, 15 vuotta harrastettu jokkista. Euromaster Oulusta painomiehet Jussu, Jukka, Make, Antti, äiti ja isä yhteistyökumppaneet. Ja erittäin takainen tässä vaiheessa tuo lähtö, kun Isä Simonen on noussut sen kakkospaikalle. Eli numerolla 49 kisailevaa. Nita Simonen, niin kuin eilen mainitsin, kolmannen polven jokkiskuski on kyseessä. Vieksämäkinen kuljettaja, opiskelija ammatiltaan, autokorjaamo Fiatilla kisaillaan. Autokorjaamo Simonen kantavarin Pekka Suomen. Ja niiden huoltoporukoille eilisestä laatikon vaihtamisesta ynnä muusta. Ainahan kiitos on paikallaan. Se on semmoinen, se ei maksa mitään ja se tuntuu aina mukavalta hyvältä. Se lämmittää. Rautio Simonen kaksikko tässä vaiheessa kärjessä. Tiina Saarinen numero 33 kisaileva kannankoskinen kuljettaja. Hänen sijoituksensa on kolmas, eli tuo kolmas paikka on sitten pikkuisen enemmän tuossa taistelun kohteena. Kerää yhden putoajan paikalla on Katja Hemmoranta, oulaiskuljettaja. Nyt hakee sitten ohituspaikkaa, yrittää sisältä päälle ja voimalla vaan ei kerkiä, ei sitten millään. Tiina Saarinen pystyy edelleen. Alempaan ei sitten millään. Oikeastaan kärki kaksikko on aika turvallisessa tilanteessa tässä vaiheessa. Rautio rupeaa ajelemaan ja naatittelee, että se on helppoa heidän teko. Ei seuraava kerta. Pia tavataan sitten välierissä. Sama osoite 49 Simoselle ja myös väli.